terveys vaan paranee. Karisee turhat krimpsut ja krampsut. Joo, tulee tilalle krempat ja krempat. Niitä riittää. Mutta ei sitä vanhenemista sen enempää tarvitse miettiä. Ei, ollaan, soitellaan ja eletään tässä ja nyt. Niin, mitäpä vikaa tässä hetkessä on? Mutta hei, unelmoidaan ja suunnitellaan. Juu, juu, ja pitkälle eteenpäin. Hyvällä elämällä ei ole ikärajaa. Kumpi ja Kampi pysähtyi Neste-Koolla? Kumpi käytti plussakorttia? Niin Kampikin. Kumpikin sai uusia plussaetuja joka kuukausi. Olit Kumpi tai Kampi vaan, muista plussa. Ja nähdään Neste-Koo-asemilla. Neste-Koo. Paremman pysähdyksen taktiikka. Aito iskelmä. Ilta-Sanomien uutiset. Mitä sunnuntai puolta päivä?